Vaikka nämä edellä luetellut taisteluharjoitukset olivatkin vain turvallista demonstrointia sota-ajasta, on taistelukentällä saattanut haistaa todellisia pilkahduksia sodan koettelemisesta. Hyvällä yhteishengellä ja toisten auttamisella on kuitenkin aina selvitty. Antti Juhani Rytkösen sanoittama taistelukaatte lyrikka kuvaa sodassa tarvittavaa sitkeä. Taistelkaatte, taistelkaatte, eestä ikitotuuden. Taistelkaatte vastaan yötä, vastaan valtaan väärin. Taistelkaatte eestä lain, eestä oikeudenvoimaa. Taistelkaatte, taistelkaatte eestä ikitotuuden. Paitsi ankarasta työn tekemisestä ja kärsivällisyydestä, kertoo itsenäisyys myös sisukkuudesta ja isänmaallisesta tahdosta toimia oma kotimaansa. Tätä sisukkuutta arvoisilta sotiemme veteraaneilta kysyttiin aikanaan kerran jos toisilta. He halusivat laittaa kortensa kekoon yhteisen edun hyväksi, vaikka se olisikin vienyt pahimmassa tapauksessa oman hengen. Tätä kuvastaa se, kuinka sisukkaasti turhia suomalainen sotilas taisteli suurta veli-venäläistä vastaan Talvisodan hengessä. On täytynyt olla suuri uhraus laittaa muiden etu, oman etunsa edelle, ajatella myös omaa sukupolveansa pidemmälle. Ote nykyisin jo poismenneen joutsalaisen Eino Järvinän kirjeestä sisarellinen Siirille Talvisodan tuiskeesta kuvaa hyvin tätä sisukkuutta ja uudelta uhkaavasta tilanteesta huolimatta. Karjala 21. tammikuuta 40. Tervetuloa. Kirjoitan taskun sotkuun. Jo on tullut muutamia päiviä oltua ryssän kanssa notan vastaan. Kyllä tämä on oikeastaan hauskaa, kun nytkin tuolta konekiväärin luolta vartiosta yhden miehen kanssa tulin. Niin kello on nyt 22 ja taivaalla paistaa tunnusta. Ryssä on edessä noin 100-800 metriin etäisyydellä. Kuuluu helposti, kun se miskii siellä ja hakkaa kirveellä. Kultavasti tekee pommisuutta. Vaikka jotakin ampunut paikkansa parhaan. Olemme Aittojoella, jossa on toisella antoja. Ei se tykistöllä ja raantohettimillä saa suuria aikaa. Tänään ampui niin, että ilma soi. Kaksi haavoittua. Yöllä yksi hevonen haavoittu. Miehet on sen aikaa tuotissaan tuulissa pompottaa. Valapäivänä Hupinniemen valakentällä me noin 900 alukasta teemme vastaavasti itse sopimuksen isän omimmaksi. Sopimus, joka minuakin sitoo pitkälle tulevaisuuteen, ei sisältä yllä ehtoja. Lupasin ja vakuutin tuolloin kaikki kieltämän ja kaikki valtion Jumalan edessä, tahtomani kaikissa tilanteissa sodan ja rauhan aikana puolustaa isänmaata monin tavoin, suorittaa tehtävän niin pitkään kuin voimakkaan. Lisäksi lupasin muun muassa noudattaa asetuksia ja lakeja, olla auttavainen ja suora sekä käyttää työnyhdistöä. Kaiken lupaamani ja vakuuttamani tahdoin vielä oman kuntoni ja kunnian mukaan täyttää. Veteraaneilla on ollut isänmaallista tahtoa ja sisua ilman, emme varmastikaan olisi täällä. Pieni Suomi ei olisi säilyttänyt itsenäisyyttään toisen maailmansodan pyörteissä ilman miesten urhetta sotapampereilla, mutta vähätellä ei tule myöskään naisten arvokasta apuaan kottijana ja kotirintamalla. Joutsankin lotat saivat sotien aikana kiitosta lähettämistään paketeista sotarintamille. Myös sotien jälkeinen jälleenrakentamisen aika, muun muassa sotakorvauksien maksuna ja yhteiskuntamme kehittämisenä, on vaikuttanut siihen, millaisessa valtiossa nykyisin elämme. Yrjö Veijola on kuvannut sanoituksessaan Hinti Suomi isänmaallista ryhdikkyyttä, jota sotatilanteessa, miksei armeijan arkissa toimissakin, varmasti tarvitaan. On onnemme suurin synnyinmaa. Sen puolesta laulumme laitua. Saa innon ja toivon se nousemaan. Siis laulu kaikua Suomenaan. Mutta mikä sitten onkaan itsenäisyyden merkitys? Joulukuun 6. päivänä kotimaatamme koristava, yksin ristilipun saloissa, sinivalkoiset kynttilät ikkunoissa, on paraateja ja juhla vastaan. Merkitys ei siis ole todellakaan mikään pieni. Toimivathan siitä osoituksena nämä lukuisat symbolit vuosi toisensa jälkeen, niin myös tämä toinen. Meille suomalaisille sellaiset nykypäivänä jo suorastaan itsestään selvät asiat, kuten valtiomme itsemääräämisoikeus ja vapaus toimia oman kansan
kansakuntamme tahdon mukaisesti eduskunnan demokratian kautta, eivät ole läheskään yhteisiä vielä muissa valtioissa. Monien muiden maiden armeijan taistelukoulutusta käsittelevillä oppitunneilla ei välttämättä tarvitse herätellä sotilaita siihen ajatukseen, että mitä jos sota syttyisi. Taistelukenttävideokaan ei ehkä herättäisi yhtä kummaksuvia ajatuksia varusmiespalveluksen alussa kuin mitä se minulle ja meille muille heinäkuussa herätti. Sota on arkipäivä hyvinkin suuressa osassa nykymaailmassa. Rannikkotaisteluharjoituksen kenttähaarkaudessa, russaröissä, tykkien kasemattien päällä sotilaspastorimmekin totesi, että onneksi loppusotamme tapahtui vain harjoitusmielessä. Ja hyvä niin. Meillä suomalaisilla on myös erilaisia kansalaisvapauksia ja oikeuksia, joiden arvo tulee tosi paikallisesti. On liikkumis-, mielipiteen, sanan, uskonnon ja kokoontumisvapaus sekä esimerkiksi oikeus terveydenhuoltoon, työhön, toimeentuloon sekä välttämättömään sosiaaliturvaan. Nämä ovat sellaisia oikeuksia, joista tälläkin hetkellä toisella puolella maailmaa annetaan. Olemme myös yhdenvertaisia lain edessä. Vastaavasti kansakunnallamme on myös velvollisuuksia, kuten asevelvollisuutta itsekin parhaillaan suojelua. Velvollisuudetkin voidaan nähdä arvokkaana mahdollisuutena esimerkiksi itsensä kehittymisen kannalta. Itsenäisyyspäivä on samalla myös kansallispäivä, jolloin on aika miettiä kansakuntamme omia arvoja. Jukka Kuoppa-Kuoppamäkikin miettii tunnetussa sanoituksessaan, mitä hän kertoisi muille ihmisille kotimaassa. Sininen on taivas, siniset on silmässä. Siniset on järvet sinisyyttä heijastaa. Valkoinen on hanki, valkoiset on hyökkäsiä. Valkoiset on pilve, lampaat tuo taivaan sinisen. Siinä ovat ehkäpä ne tärkeimmät, joista moni muukin kertoisi. Meillä Suomessa on kallis ainutlaatuinen luonto, aina moronkaanteliin myrskyä viiltä kalliolta, joita meidän varusmiehiin täytyy joutua helikopterilla evakuoida, aina Lapin tuntureilla asti. Tälle välille mahtuu monta toinen toistaan kiehtovampaa kansallismaisemaa eliöympäristöä, jotka ovat nykyaikana entistäkin suuremmassa arvossaan teollistumisen ja muun kehityksen vastapainona. Myös 4 vuoden aikaa, joista kansallissäveltäjä ja Sibeliuskin on saanut teoksensa inspiraatiota, jolla maisemmin vaihtavat. Luonnon ja Sibeliuksen lisäksi meillä on myös muita suomalaisista ilmentäviä tekijöitä, kuten kansallisia tuossa Kalevala ja perinteen ruuat, joista jälkimmäisiin kuuluvalla hernekietolla yhä perinteisesti nostaisi lukinnillista ihailuutta. Näille kaikille esimerkkeille on kuitenkin yhteistä se, että ne ovat meille suomalaisille tärkeitä asioita, ja joista kulttuurimme muodostuu. Siksi niistä ollaan ulkomaillakin kiinnostuneita. Itsenäisyys voi merkitä siis myös meidän aivan arkipäiväisiä asioita, kuten sitä, että ympärillämme ovat ystävät ja läheiset, joiden kanssa voi viettää aikaa, sekä tuki ja turva, joihin arjen tiimellyksessä voi tulla. Se on sitä, kun voimme lähteä maanantai-aamuna kouluun ja töihin hankkimaan uusia tietoja ja taitoja. Se on sitä, kun esittelemme ulkomaisille vieraille yhteenä supisuomalaista saunaa järven rannalla kesän juhlaa. Ja se on myös sitä, kun Kupinniemen varuskunnan ampumaradalla harjoitellaan kaikessa rauhassa aseen tähtäimien kohdistusta ja ampuma-asentoja. Isänmaa jo käsitteenä itsessään niin arvokas, jota tulee kunnioittaa. Mutta paitsi arkipäiväisiä asioita, tarjoaa itsenäisyys meille tietysti arjen juhlaankin. Itsenäistä asemaamme ei ole tässä maailmassa kansaittu kaupalla, vaan sen eteen on tehty paljon raakaa työtä, kärsitty ja pelätty henkensä puolesta. Epämukavuusalueelle meneminen on kuitenkin kannattanut, sillä siksi me täällä tänään olemme juhlan vuoksi. Taistelukenttävideo läheni loppuun ja tunnelma Heesalissa oli edelleen tiivis. Video loppui kysymykseen. Entä jos? Tätä minä ja sadat muut alokkaat emme miettää. Edessä oli vielä monen monta taisteluharjoitusta, mutta ainakin yksi asia oli varma. Ne ainakin tehtäisiin itsenäisessä Suomen maassa. Rauhallista Suomen itsenäisyys.